Okei, tervetuloa Aamosalta YouTube-kanavalle katsomaan historian toista olutmaisteluvideota. Mulla on lasi muuten mukana. Ja maistelu tapahtuu autossa tänään. Mutta en itse aja, joten se on fine. Tänään maistelussa on JJ's Barbecue'n APA. Ja disclaimerina, tämä juoma on saatu. Tässä on ainesosat: vesi, ohramallas, humala, hiiva. Ei itse asiassa oo muuta, ne muut on ruotsalaisia. Okei. Testis. Tekin voitte kyllä kommentoida. Te voitte huudella sieltä edestetään. Sihahti. Kato kuka unisääni kuuluu. Kato. Sihahti. Haju. Mitä tästä nyt löytyis? Kyllä tässä jotain on. Mä en ihan saa sitä päähän. Löytyykö sit laventelia? Ei kyllä ole laventeli. Tää on just tämmönen opasa. On keltainen muuten. Tää on aika tämmönen... Se on vähän tämmönen... Se on nouki vähän tämmönen niinkun... aprikoosi tavallaan. Ei mut oikeesti. Ota haju. Siinä on tämmönen aprikoosi. Ai on joo. Tai mango. On se kyllä. Mango, tää on mango. Tässä ei oo mangoa, mutta tässä on tämmönen mangoisuus. Testis vielä. Joo, ei tässä mangoa oo. Mun nyt tää koko stobe tätä tässä. Menee taas tyhmäksi. Okei. Se on hänessä. Nyt mä testasin. Hei. Totuuden hetki. Cheers guys! Lähteekö tästä? Aika jännittävä. Se mango ei maistu yhtä paljon kuin se haisee. Joku tässä on. Ei tää ihan mitään laageria oo. Kyllä JJ saa vähän kokkasten kanssa. Paljon sä maksat tosta, jos sä ostat tätä kaupasta? Kyllä sit pari euroa vois maksaa. Saaks sitä muuta? Saaks sitä saa jostain sittarista? Saa. Tulkaa Saloon ostaa tätä. Nyt mä sanoin tietysti, että mä otan kyllä nopeutuksella, kun mä klitkin tän. Joo katsojat, kun tää juo tälleen nopea, niin kyllä tää vähän nousee päähän. Tää vähän kolahtaa, että tulee semmonen lightheaded, airhead. Joo, tulee kans skinhead. Tulee kans eraserhead.